Ja yliopiston käsittely jatkuu. Tulin juuri graduseminaarista. Meillä on tosi hyvä graduseminaari. Siellä on 2 ohjaajaa, 10 ihmistä. Jokaisen pitää tuottaa 2 viikon välein paperi, jota käsitellään puolisen tuntia aina per paperi. Ja sit siihen saa ohjausta ja apua. Mut kaikilla ei oo näin. Kaikilla Valttikankaan laitoksilla ei oo näin. Ja se on tosi iso ongelma. Vanhemmat ihmiset kysyy, että mitä ihmeen graduohjausta. Että meidän aikaa gradu vaan tehtiin, niin se oli osasta yliopistosta selviämistä. Jos ei selvinnyt gradusta ilman ohjausta, niin ei enää saanut maisteripapereita. Mikä musta on uskomatonta on, miten kukaan ei vieläkään ole ymmärtänyt, että yliopistolla opiskelee nykyään ihan erilainen, sosioekonomisesti erilainen joukko ihmisiä kuin koskaan aikaisemmin. Että nykyään käytännössä kuka tahansa voi opiskella yliopistolla. Ja tää ei suinkaan ollut tilaisuus koskaan aikaisemmin. Yliopistolla opiskeli ainoastaan ne, jotka oli oikeasti todella lahjakkaita, tai ne, joiden vanhemmilla oli varaa maksaa siitä. Ja ylipäätään se, joku opiskelijayliopistolla saattaa olla varma siitä, että ne työllistyy jossain vaiheessa. Ja mikä siinä lainaa ottaessa, jos on varma, että työllistyy. No nykyään yliopistojen aloituspaikkoja on tosi paljon. Lähes kaikki halukkaat pääsee opiskelemaan jotain korkeakoulututkintoa. Ja tää ehkä vaikuttaa siihen, että myöskään akateemiset työmarkkinat ei ehkä ole samanlaista herkkuu kuin ne on joskus tavannut olla. Ja sen takia myös yliopistolla opiskelee erilaisia ihmisiä, joten ehkä ohjaus on enemmän tarpeen. Yliopisto, varsinkaan Helsingin yliopisto, ei ole enää semmoinen pienen eliitin kasvatuspaikka, vaan aidommin koko kansan yliopisto, missä on omat selvät hyvätkin puolensa. Eli siis jos me yritetään poikkeuksellisesti tiivistää näin kaunotaiteen lomasta, mitä mä yritän sanoa, niin kyse on siitä, että kukaan ei ole ymmärtänyt, mitä vaikutuksia sillä on, että yliopisto on oikeasti kaikkien ihmisten yliopisto. Että sinne pääsee niin köyhät kuin rikkaatkin ja niin kaikkein fiksuimmat kuin ihan tavallisetkin ihmiset. Sen takia sekä opetukselle, opiskelijoiden tukemiselle että ohjaukselle pitää asettaa aika erilaisia vaatimuksia kuin joskus aikaisemmin. Tämä ei selvästikään ole opetusministeriöille, poliitikoille eikä yliopistoväelle itsellekään selvinnyt vielä. 312 maailman paremmaksi.